Ikävältä. Onko se rouva ansainnut tällaisen käsittelyn? Etkö kuunnellut? Hän oli paha susipapitar. Arkun hajoamisen myötä myös muut haamut vapautuvat. Okei. En tiedä mihin tähtäät, mutta vangittujen haamujen vapauttaminen kuulostaa sankarilliselta. Radiokiikarisi pystyy nyt vangitsemaan haamuja! Enkö mä juuri vapauttanut nämä? Miksi mä haluaisin vangita ne uudestaan? Ei hätää! Kaappaat ne vain hetkeksi! Kerää kaikki haamut ja vapauta ne sitten Niilan päämajan savupiippuun! Tajusin. Hän luulee, että se on Greivittären yllätyshyökkäys. Aivan! Jos mä laskin oikein, ja mä lasken aina oikein! Niila reagoi hyökkäykseen hankkimalla lisää tulivoimaa. Mistä Greivittär ei pidä, me rakastetaan. Ja Niila pitää säikäyttää todella. Thank you.
Thank you.
Tai haluaa kreivitär sotaa. Ehkä on aika hankkia ilmatukea. Pari pommikonetta pistää sen puoskarin ruotuun. Okei, kamut! Mennään itse asiaan! Niilan ja kreivittären välisen sodan syttyminen on pari askelta lähempänä. Vielä viimeiset säädöt ennen ansan laukaisemista. Sly, sun pitää näpistää äänimodulaattori linnasta ja asentaa se Niilan päämajan alle. Jos kaikki sujuu ongelmitta, me pystytään käskemään palkkasotilaita jäämättä kiinni. Valitettavasti Niilan pommikonehankinnat ovat lisänneet armeijan intoa ja he saattavat hyökätä liian aikaisin. Mistä tulemmekin Murrayhin? Sun pitää kääntää yksi kreivittären tankeista ja ajaa palkkasotilainen tuntumaan. Heitä pitää pelotella vähän. Ja lopulta mä palaan hautaholveihin käynnistämään kuntoutustornin vanhan tietokoneen. Me tarvitaan sitä karmeliitan pelastamiseen. Ja Sly, jos sä et jo tehnyt sitä, sun pitää ostaa liitovarjo keikkaa varten. Okei, liikkeelle!